oikein täyteläinen tämä vanilja. Ihan toinen loksahtava tää suklaa. Mä oon todella hidas syömään jäätelöä. Mulle tulee mieleen semmonen niinku puuterilumi. Kissun maistelin. Yrittää pitkittää sitä nautintoa mahdollisimman pitkään. Varmaan, Anna. Mä nautiskelen sen ihan yksin. Pahempaa intohimoa voisi syödä vaikka 2. Siinä tulee semmoinen intohimo, että sitä haluaa lisää ja odottaa sitä. Mun on ihan pakko tunnustaa, että sitä mä kaipaan kyllä. Magnum. Savusiikkaa, muurinpohjan lettu ja hiilossiika. Ei kun rosvo. Jos sentään loimulohta. Harvian loimusavustimella savustat, hiillostat ja loimutat. 3 kohdetta kerralla, kaikki on Saimaan rannalla. Visulahti! Visulahden matkailukeskus Mikkelissä. Tapaat tunnetut henkilöt vahakavinimissa. Vaikka Katri Helena ja kauppaneuvos Paukku. Riemuitse vesiliuuissa ja leiki dinosaurian seikkailupuistossa. Koe vauhti moottoriradoilla. Kaiken ilon keskellä on viihtyisä leirintäalue Saimaan rannalla. Visulahti, siinä on kesälomatahti. Ota suunnaksi Visulahti. Psst, me haluamme telkkarisi. Soita heti Tornille 9800 707 27. Me hyvitämme kaukosäätimellä toimivasta telkkarista tai videosta 1000 markkaa ja ilman kaukosäädintä 500 markkaa vaihtaessa sinne uusiin. Soita heti Tornille 9800 707 27. Lista 1. Aurinkoinen taikapeili. Visulahti, Visulahti, siinä on kesälomatahti. Ota suunnaksi Visulahti. Ostovuokraa TV alkaen 89 markkaa kuussa. Soita heti Tornille